Tervehdys. Ollaan tultu Tsahkal putouksille, eli tuolla mäen päällä, mäen takana, missä näkyy ihan pikkasen siltaan. Siellä alkaa Tsahkaljärvi. Ja tässä on tällaiset Tsahkal putoukset, jotka on melkoisen leveet, jonkun verran pudotusta. Nämä on vähän tämmöinen koskimainen putoussysteemi. Täällä on monta haaraa ja sitten sitten keväällä kun on sulamisvesiä, niin veikkaan, että vesi tulee myös suoraan tuosta kallioiden ylite. Tämä putoushan jatkuu tuonne mäkeä alas ihan tuonne Kilpisjärven kauppakeskukseen saakka. Pyöräytäs vielä kerran. Tällainen paikka löytyy täältä tällä kertaa. Katsotaan mitä löytyy seuraavaksi. Morjens!